Lohikäärmelaakson aamupuuhat. Aamulla sorasti Lohikäärmelaaksossa. Kaikki laakson asukkaat heräilivät ja aloittivat aamutoimet. Iso-Lilli lohikäärme haukotteli aamuauringon paisteessa. Oi, kun on ihana aamu, hän tuumaili. Isä ja äiti lohikäärmeet seurasivat poikasensa aamun venyttelyä. Kyllä meillä on mahtava poika ja olisi kiva, jos sillä olisi pikkusisko ja meillä olisi siis pikkutyttökin. Mahtava runtti lohikäärme valmistautui aamulennolle. Mihinkähän se suuntaa tänään lentelemään? Varmaan merelle kalastamaan sillejä ja makrilleja. Auts, älä pure minua pyrystössä. Kuulitko, Lissu? Irti nyt minun pyrystöstä. Voi näitä aamuja vekaroiden kanssa. Oi kuinka täällä on ihanaa polskia vedessä, on niin raikasta vettä, aamupesu piristää aina niin mukavasti, Masa, tuletko kaveriksi? Kentässä Sirpsakka olivat ihastuneet toisiinsa ja yrittivät pussata heti aamusta, mutta siinähän tuli kuumat päivät ja liekit leimusivat. Huomio, huomio. Posti tulee. Olisikohan lehdessä lohikäärmeiden olympialaisista uutisia? Mitä siellä on tapahtunut? Olisikohan lentopallo taas puhallettu tuleen vahingossa? Viimeksi se käjähti heti pelin alussa. Ilmajuoksu on aina jännittävä laji. Kukahan on voittanut taitolentokilpailun? On ihan parasta, se niin jännittävää. Tule, Paula, nyt yllätetään peno. Hiivitään ihan hiljaa sen lähelle ja säikytetään se. Iik, kuka omilus minua säikyttelee? Odottakahan, kun saan teidät kiinni. Onko kukaan nähnyt Vuonaa? Missä on pikkuvuona? Hän on hävinnyt. Tuolla kaikki etsimään. Yhtäkkiä ilmestyi taivaalle uusi ihanan värinen lohikäärme. Tämä huuteli, onko teidän laumasta hävinnyt tämmöinen pikkuvuona? Hän oli eksynyt vuoren taakse, mutta onneksi löysin hänet. Minun nimi Hattara. Haluaisin liittyä teidän laumaan. Joo, kiva, kun tulit. Tervetuloa. Niin lähti päivä käyntiin Lohikäärmelaaksossa. Tavallisesti riehakkaissa merkeissä kaikki lensivät taivaalle venyttelemään siipiä ja tekemään silmukoita.